Morjesta. Nyt kun veneilykausi on jäämässä taas hetkeksi talvitauolle, niin on hyvä aika fiilistellä kuluneen kesän hienoimpia saaristohetkiä ja samalla kertoo mun yhteistyökumppanista Nautic Sailmateista. Sailmate-karttasovellus on luultavasti monelle veneilijälle jo tuttu entuudestaan. Mä oon sitä itse käyttänyt merelle useamman vuoden ja ollut ihan supertyytyväinen. Sailmate-ohjelman pystyy siis lataamaan puhelimeen tai tablettiin ihan perinteisestä sovelluskaupasta. Sovelluksen avaamalla ja tilin luomalla saa heti käyttöön Sailmatein ilmaiset ominaisuudet. Sailmateista on tänä vuonna tullut myös uusi kattavampi versio, Sailmate Nova. Sovelluksen kun avaa, niin pääsee heti tarkastelemaan karttoja, mitkä on silmäystävällisellä merikorteistutulla karttapohjalla. Lisäksi maksullisen Sailmate Premium-ostajille näkyy esimerkiksi oman sijainnin lisäksi nopeus, kulkusuunta ja pystyy todella kivuttomasti suunnittelemaan omia reittejä. Mä olin esimerkiksi tätä video kuvatessa menossa airistolle katsomaan maailman suurinta risteilijää. Mä näytän, miten reitti suunnitellaan. Sormella painallus näytöstä siihen kohtaan, mihin haluaa tehdä ekan karttapisteen. Aukeaa valikko, josta valitaan aseta aloituspisteeksi. Karttaan tulee vihreä pallo, sitten etsitään haluttu kohde, eli Turun nurkalla oleva airisto tässä kohtaa. Painetaan haluttuun paikkaan taas sormel ja valitaan valikosta lisää reittipiste väylällä. Ja ohjelma piirtää automaattisesti reitin väyliä pitkin määrän päähän. Reitin kuvakkeesta painamalla pääsee näkemään reitin tiedot, eli 4,6 merimailin reissutiedos. Ohjelma kertoo myös reitin keston sillä nopeudella, minkä on itse asetuksista määrittänyt. Lisäksi Sailmateen on lisätty valtava määrä vierasvennesatamia ja luonnonsatamia. Satamakuvaa painamalla löytyy kattavat tiedot sataman palveluista ja myös ajo-ohjeet, miten tulisi satamaan ajaa sisään. Lisäksi tässä kohtaa voisi suoraan painaa laske reitti-nappia ja ohjelma suunnittelee reitin nykyisestä sijainnista suoraan haluttuun satamaan. Mä pääsin kesän messuilla myös haastattelemaan Vesa Satamaa, joka on yksi Sailmatein perustajista. No varmaan virallisesti niin 2009 on se vuosi, kun firma laitettiin pystyyn ja siinä varmaan 2008-2009 mistä pohdittiin, että mitä ruvetaan tekemään ekaksi. Joo, varmaan kehittynyt aika paljon siitä. No joo, se niin kuin silloin kun aloitettiin, siitä on yli 10 vuotta, niin se oli just siinä mielessä mielenkiintoinen aika, että alkoi noin niin kuin mobiilisovellusten tämmöinen vallankumous just siinä kohtaa niin kuin jyrätä ja meillä oli vielä alun perin niin kuin suunnitelmissa kaikennäköisiä, että ladataan läppärille CD-rompun kautta tai jonkun muun kautta. Ja joo. Sitten tosi suunnitelmat muuttuivat. Aika paljon on kehittynyt. Joo, kyllä. Varmasti. Joo. Ajat on muuttuneet. Joo. Onko siinä aina ollut koko Suomi Sailmateissa mukana? Joo, se oli se niin kuin pohja-ajatus, että täytyy olla koko Suomi ja sisävesiä myös mukana. Joo. Ja just se, että pystyisi, niin kuin, ihmiset helposti pystyisi käyttämään uusinta mahdollista merikarttaa, niin se oli myös niistä pohja-ajatuksista. Mikä mahtaa olla prosenttiluku, että kuinka moni on niin kuin sisävesiä ja kuka merellä? Onko teillä joku tilasto? No on siitä tilastojakin joo. Mä en nyt varmaan ulkomuistista ihan suoraan pysty sanoa, mutta se on aika lähelle puolet ja puolet. Okei, niin. Että alunperin rannikkoalueet ja merialueet niin oli suositumpi, mutta nyt on pikkuhiljaa noita järviä mukaan. Okei, niin päin sitten. Joo. Okei. Ja se miksi me lähdettiin tekemään sitä uutta, niin johtui siitä, että siinä vanhassa, jos saatiin käyttäjiltä palautetta, että olisi kiva joku uusi ominaisuus, niin sen tekeminen kesti todella kauan meille, että niin kuin käytännössä puhuttiin aina, menikö sinne kauden yli ja nyt kun meillä on uusi, me pystytään tekemään sitten sen kauden aikanakin vielä nopeasti kaikennäköisiä parannuksia. Niin. Suuret kiitokset Vesalle tehti videolle mukaan. Ja hei, nyt on kaikista paras aika ladata Sailmate sinne omaan puhelimeen. Tässä on koko talvi aikaa fiilistellä satamia ja suunnitella reittejä valmiiksi ensi kautta varten. Premiumin 20€ vuosimaksun maksamalla saa kaikki äsken näytetyt ominaisuudet käyttöön. Ja samalla on sit suoran koko ensi kauden maksu maksettuna ihan sinne syksyyn asti. Kotimaista ja toimivaa sovellusta on oikeasti mukava käyttää. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Nähdään taas seuraavalla pätkällä. Morjes!